Rocky jää odottamaan trappiin. Sivuinen laukoo. Yrittää sieltä hakea kimmoketta. Sitten Sikorski vastaa iskuun. Kaarla kaata vastaan. Erki Juntti mukana. Sikorski haastaa. Tutut peippailut ja avausmaali on nähty. Ja se on Loppiareenan oma taikuri, joka painaa pelin 1-0. Sikorski tuo sirkustemput myöskin Vantaalle tässä kaupungissa. Ollaan niitä sirkustemppuja nähty. Keskustaan hyvin puolustaa kuitenkin kahdella. Kiekko Vantaa kiekollisena pelaajana pois, sieltä tulee eritoten erinomaisesti Olivera Tuhkanen ja sitten kolmella kaata vastaan Nurgren katselee, takaa tukka liehuten ja pelaa keskustaan ja välittömästi tulee tasoitusmaali. Santeri Hartikainen tekee ensimmäisenä mestin maalinsa ja se on kyllä sitten sitäkin komeammana kuviona päätteeksi Niklas Nurgren pääsee siihen sivaltamaan viereen. Liikkuu. Todella hitaasti, se pysyy käytännössä 2-3 sekuntia per omistaja ja se on silloin 5-3 aivan liian paljon. Helpolla pääsee tällä hetkellä Roki kolmikko tämän kanssa. Sitten tulee loistava passi ja jäätävä veto Ville Sivoselta. Kolmen ottelun pisteputkeen kauden toinen maali ja se on kyllä sitten vantaalainen laaseri. Iso kortti. Tietysti katsotaan, miten sieltä löytyy. Sitten Peltola yksi läpi ja sen verran hienosti puolustetaan Tuhkasen toimesta, että siitä ei päästä edes laukaisuyritykseen. Ajatus oli kuitenkin hyvä karata Santeri Peltolalta yksi läpi. Niemelle. Niemi laittaa pelin pyörimään 14 sekuntia vielä tuota Rokin ylivoimaa jäljellä. Harjula maalin eteen. Alanen Harjula sitten on tyhjä maali. Holopainen vetää ja Hölsä on kaukana maaliltaan. Nyt on lähellä, ettei sieltä Hölsä myöskin laita itseään rangaistus. Aitionaan takatolpille haetaan enää syöttöä. Kiekko Vantaa kestää. Kiekko Vantaa on täysilukuinen. Holopainen hakee vielä takatolville syöttöä. Koko sarjana on paras ylivoima, 50-prosenttinen ylivoima, mutta se on nyt ottanut vähän kolausta tuo prosentti, kaksi perättäistä ylivoimaa ja molemmat ovat jättäneet ainoastaan tyhjät ruukkaset käteen ja kiekko maalin eteen ja sieltä tulee myöskin tämän ottelun kavennus ja nyt kyllä nukahtaa. Kiekko Vantaan puolustus aivan täydellisesti ja Roki pääsee kuittaamaan. Ylivoimalla ei tule, mutta ylivoiman jälkeen. No niin, tästä se sitten lähtee. Viimeinen 50 sekuntia. Holopainen napsii kiekon aloitusvoiton jälkeen. Holopainen. Erki Juntti Holopainen. 44 sekuntia aikaa jäljellä. Erki Juntti ruoaa, mutta Hölsä torjuu. Kyllä tässä on halu päällä ja tietysti kiekko Vantaa puolustaa vimmatusti tuolta keskustaa. Erki Juntti etsii syöttösuuntaa. Ulkokehällä pyörii Tyni. Sitten lähtee Holopaisen laukassa. Oli puoleksi tyhjä maali, mutta jälleen kerran sieltä vain jotenkin Hölsä itsensä kiekona tielle löytää. 25 sekuntia. Väkisin yrittää. Roki sitä tasoitusmaalia, Holopainen ei aukea laukaisun linja, poikittaissyöttö on liian vaikea, Alanne pysyy kuin pysyykin kiekossa ja kiekko vääntää, pääsee purkamaan, kiekko käy keskialueella ja peli on ehditty viheltää poikki. Tomppi aloitusta ottamaan, hänelle annetaan tätä aloitusvastuuta, hän on tärkeä aloittaja, jälleen kerran se pystyy kaivamaan, Roki tuo kiekon hyökkäys alueelle, vielä kun tulee yksi veto, ei tule! Ja näin kotijoukkue, kiekko Vantaa voittaa Rokin kotikaukalossaan lukemina 3-2. Ja melkoisen taistelun jälkeen, kyllähän siinä kiekko Vantaa meinaa ottelun kolmannessa erässä parikin kertaa lahjoitella pisteitä Rovaniemen kiekon suuntaan, mutta ei tällä kertaa. Edellistä 7 kohtaamista Roki oli voittanut 6, mutta tänään kiekko Vantaa on tämän kaukalon kingi.